No niin, se olisi taas mummolan joulukalenteri aika. Katsotaanpas mitä tänä päivänä luukusta löytyy. No niin, 21. päivä, eli sehän tarkoittaa sitä, että miten se nyt menee se. Tulee meille Tuomas Kulta, tuoppa joulu tullessa. Kolme yötä joulun on. No, laskin niin, itse no, aivan sitä, äsken. Mutta Tuomaan päivä on ja Tuomas aina on se, joka hyvä joulun tuoppi tullessaan näihin niin kuin lorun mukaan on. No niin. Meillä oli tässä nyt tarkoitus jutustella Jussin kanssa siitä, minkälaisia meidän joulun jutut oli niin kuin vähän, että mitä sulla on muistissa omista lapsuusjouluista. Tuleeko sulla mitä asioita sieltä? Tomi Sampereen kauhoilla. No onhan siitä tietenkin aina aikaa. Mutta joka joulu saatiin, kuitenkin joka joulu saatiin jotakin. Mikä aina oli tyypillisin joululahja? No vaatteita oli jo. No niin, no totta kai kun oli tärkeitä. Mm. Saatteko sitä niinku uusia vaatteita? Aivan, no, alusvaatteita ja enimmäkseen. Ja sukkia. Saitteko ikinä punaisia lapasia? Ei. Saatteko villasukkia? No, mä niitä nyt en. Äiti kun toi jatkuvasti. Okei. Mitä teillä syötiin jouluna? Häh? Mitäs teillä syötiin jouluna? Ihan samaa. Oliko kinkku? Kinkkua vai? Oli. Meillä aina kinkku joka kerta. Ai jaa. Perinteiset jouluruot. Silloin jouni toi, samuli toi tai joku toi. Mistä? Toikkiin, kun tullessaan, kun tuli jouluksi kotiin. Ja sitten isäkin osti joskus, sitten kun mun isommat lähti maailmalle. Sitten oli isä, joka... Mitä teillä oli semmoista, mitä sä et ole täällä saanut jouluna? Oliko semmoista? Kylläpä se oli aika vähäistä se, mitä siellä... Siinä mitään erikoista. Oliko teillä tuo kuusi, joulukuusi? Miten te koristelitte? Oliko minkälaiset koristeet siellä? Ihan tavalliset, mitä muulla. Oliko sulla oliko ne olkisia vai muovisia? Vai? Muovisia, mutta ne oli paperisia. Siihen aikaan tehtiin kyllä itse aika paljon, niin kuin meilläkin tehtiin. Ne tehtiin koulussa. No juuri näin. Niin, meilläkin tehtiin koulussa. Siis joka vuosi tehtiin koulussa jo kuusen jo koristeet. Oliko palloja vai... No oli niitä pallojakin. Palloja oli silleen, että niitä ei tarvinnut niitä ostaa, niitä oli aina. Sitten meillä ainakin tehtiin se lippu semmoinen siima, missä oli paperit. Meillä oli se alun perinkin. Niin, teillä oli valmiina kotona. Mites oliko ne kynttilät, niin oliko ne... Nehän oli oikeita kynttilöitä. Oliko ne sähkö? Ei mitään sähkökynttilöitä. Kun... Oikeita kynttilöitä. Ne oli semmosia niinku... Eikö ne polttanut sitä kuusta? No se pitikin varoa, kun ne piti sammuttaa aina. Niin, ja ne piti laittaa silloin vaan, että ne ei ota sen. Nehän oli, meillä oli sitten, mä muistan, mä en tiedä miten ne on aikaisemmin ollut, mutta sitten kun jossain vaiheessa meille tuli semmoset, ne oli semmoset niinku metalliset niinku nipsit, mitkä nipsa otettiin siihen kiinni, joo, siihen, niin oli, siihen kuusen oksaan, ja siihen laitettiin sitten se kynttilä. Joo. Ja pitikin katsoa, että ne oli aika tarkasti silleen, että sit seuraava oksa ei ollut aivan heti siinä, kun se kynttilä pantiin palaamaan, niin muutenhan se koko kuusi olisi kärähtänyt. Jaa. Että se oli hyvin pitkällä. Niin, oli semmoiset nipsit, ja missä oli semmoinen kolo, mikä se pantiin. Joo, niin oli. Se oli tommittainen se kynttilä, joo. Olisiko se ollut vasta kuule 70-luvun ihan alussa... Se oli ihan siinä jossain 70 siinä huitteissa, kun tuli meille ensimmäiset sähkökynttilät. Tiedätkö sä, kellä ne on? En tiedä. Mulla, mummo Antoni. Aa, okei. Okay, ja joo. Ne on alkuperäiset. Joo, eli siis ne... Mulla on se laatikko, se on tosi hieno. Joo, mutta se kesti ja oli olevinaan niin kuin aivan siis mielettömän hienoa siinä vaiheessa, sit kun oli nämä oikein sähkökynttilät. Niin kuin, niin. Vaikka mä oon aina tykännyt niistä oikeista kynttilöistä muutenkin. Olikohan se jouni tai kahdet, toi jostain reissusta, niin sähkö. Kyllä no. Varmaan, jos ne on sieltä niin kuin,
oliko ne siihen aikaan jo Ruotsin puolella töissä? Oli. Niin siellä varmaan on ehkä ollut aikaisemmin. Siellä ne oli Samulin kanssa. Niin joo, niin sit sieltä on varmaan... Miten se Samuli, eikö se ollut kuitenkin täällä tullut sitten? Siellä se silloin on ollut. Jaa. Kyllähän varmaan nuorena miehenä ovat liikkuneet paljon. Sehän sitten kun se alkoi sitä julloja kulkuttamaan, niin sittenhän se oli hyvin tommissa sieltä. Joo. Isä ison kuorma-auto. Niin, niin. Sehän oli tuolla Venäjän rajallakin siellä jossain. Joo, joo. No soiteltiinko teillä jouluna noilla musiikkia vai? Soitettiin radiosta. Radiosta, mutta... Ei sillä ole mitään muuta ollut kuin radio. Ei kun mietin vaan, että kun nehän osaa soittaakin. Eikö Samulilla oli ainakin kitara? No sitä mä en tiedä, niin. Ei Samuli soittanut, mutta Jouni, no ei Jounikaan paljon, mutta Onni ja Antti soitti paljon. No meillä oli Erkki. Ainakin sillä lailla, että tota noin, niin radiosta kuunneltiin tietysti. Sieltä tuli nyt tietenkin tämmöinen jouluhartaus ja mitä sitten tuli, mutta koskaan ei saanut lähteä mihinkään ennen kuin Tapanin päivänä. Että mihinkään kyliin eikä mihinkään ei menty aattona eikä joulupäivänä. Ei käyty kaupassa. Ei. No eihän kauppa ollut aukikaan silloin, eihän se silloin ollut. Ei sinne päässyt. Eikä kellään ollut mitään asiointia siihen aikaan mihinkään kauppoihin. No mites sitten, oliko teillä sauna? No kyllähän se nyt sauna, aina aattosauna on ollut meillä ja sitten... Oliko se illalla vai aamulla? Mitenkäs teillä oli? Meillä oli illalla. Meillä oli vielä siihen aikaan, niin se oli navetan puolella se sauna, jotta siinä oli... Se navetta rakennuksessa, että siinä oli, missä oli... Lämmitettiin noille lehmillekin. Totta kai. Lehmillekin vedet ja... Ja ne sulatettiin lumeista. Lumeista aika paljon sulatettiin meilläkin talvella, kyllä. Kuinka paljon teitä oli siellä yhtä aikaa? Kävikö, oliko, no Lilli ei varmaan ollut siellä joulua, kun se asui jo muualla. Ei se silloin enää ollut, kun minäkin olen ollut. Sitten, olen ollut. Oma on perhe jo on ollut tietysti. Jouni on. Entä oliko Onerva ja Anelma? Oli Ane ja sitten Onni ja Anelmakin meni siitä melko äkkiä seuraavaksi tuonne. Niin. No mites ne sun nuoremmat veljet? No niin, samalla laillahan ne siinä. Sittenhän se hajosi, kun me rakennettiin uusi talo ja kaikki lähti sitten, kun se paikka tuli, niin maailmalla. Niin, sitten niin. Ei ollut kuin isä ja äiti oli vaan kotona. Niin. Niinhän se yleensä kaikissa huusulleissa. Sitten kun rakennetaan iso talo, niin kaikki häviää. Niin kuin teilläkin. Ne kävi siinä paljon, kun Onervakin asui lähellä. Ja toinen ei se silloin asunut, mutta Onervahan oli kyllä. Ja kyllä ne kävi siinä aina aika paljon. Missä sinne muuten Anelma ja ne asuu silloin? Oi hyvä, ne asuu niin monessa paikassa, mutta Jumiskossahan ne asuu siinä, kun se sama oli tuota. Se koti oli tuolla. Niin. Näin on koti oli. Minäkin olin monet kesät siellä. Niin. Vai niin. Mä mulla tuli tässä mieleen, niin eilen taisi olla vielä, kun ajattelin sitä, että silloin kun me ruvettiin Jussin kanssa seurustelemaan syksyllä, niin ensimmäinen vaikea paikka oli se, kun Jussi lähti jouluksi takaisin Rovaniemelle, ja se oli aika kauhea tilanne, kun mä olin saattamassa Jussia kyllä Jyväskylään, ja ei ollut mitään niin kuin varmaa tietoa, että mahatko sinä sieltä tulla takaisin vai jäätkö sinä nyt sitten sinne. Ja oli tosi kurja joulu sillä lailla, että mä niin kuin koko ajan, niin kuin, meillä oli nimittäin siihen aikaan jo puhelin sitten meidän kotona, ja koko ajan kyttäsin, että mahtaako se puhelin soida vai ei. No sitten kun se vihdoin ja viimein soi, niin olihan se semmoinen niin kuin joululahja olisi saanut, että sitten sä soitit sieltä. Naapurista. En mä tiedä, mistä sä soitit. Oliko teillä itsellä? Niin, ei meillä ollut silloin. No niin. Niin tuli semmoinen, niin kuin, sit vasta niin kuin semmoinen niin kuin hyvä joulun mieli, että
Ehkä se sieltä kuitenkin tulee vielä pois, ettei se jää sinne. No mitenkäs se sitten, kun mä tulin niin mukaan kuvioihin, niin mikä se mun ensimmäinen joululahja oli? No sä, iskä halusi, ei ollut kuule, sähän halusit ostaa, kun Arsin serkkupoika syntyi 2 viikkoa ennen Arsia, niin hänen isänsä halusi ostaa hänelle joululahjaksi jääkiekkopelin, niin sinä halusit ostaa Arsille joululahjaksi jalkapallopelin. Ja sitten varmaan, mä en tiedä kuinka sen toisen pelin kanssa kävi, mutta ainakin sen jalkapallopelin kanssa minun mielestä kävi sillä lailla, että sitten kun Arsi oli siinä ja sitten olisi ehkä osannut pelata, niin se oli jo niin pelattu se jalkapallopeli, että se ei voinut enää olla mitään. Tai siis kastaa itselle jollain. Joo, piti ostaa pojalle jalkapallopeli, joka oli vasta niin kuin vähän toista kuukautta vanha. Niin joo. Että ehkä se oli vähän niin kuin... Vähän niin kuin... Mukava peli. No, oli varmaan joo. Oli varmaan mukava peli, kyllä. Joo. Hyvät pelit oli varmaan. Et sittenhän meillä meni monta joulua sillä lailla, kyllä. Että eka jouluhan me oltiin sillä lailla sitten tietysti siellä meidän mun vanhempien kanssa, kun sä olit silloin syntynyt. Ja sitten me keväällä vasta muutettiin sinne Porvooseen niin äitienpäivän aikaan. Mutta sittenhän me oltiin useita jouluja niin, että... Ihan pari kertaa käytiin sitten täällä Keurulla viettämässä joulua. Me oltiin melkein aina niin kuin omalla perheellä joulu. Ihan siis vietettiin siellä. Mm. Ja en muista kyllä niistä niin kuin ensimmäisten vuosien joulusta mitään. Se, no hyvin semmoista pienimuotoistahan se meidän joulu oli silloin, että kun sinä olit pieni, no sitten Mirva syntyi, niin no se oli... Tulitte vaan 2 semmoista pientä... Nessykkää. Niin. No sä olit hyvin hiljainen ja rauhallinen. Mirva oli vähän vilikkaamman oloinen, mutta ette nyt kumpikaan mitään niin kuin kauheita... No, mutta sitten kun Mikko tuli. No, Mikko oli ihan pienenä vauvanahan. Mikko oli hyvin rauhallinen, kyllä, mutta sitten kun hän niin kuin keksi, sitten että... se alkoi vilinä. Keksi, että omat jalat ja omat... Niin kuin ajatukset, niin sitten hän kyllä pääsi tekemään kaikenlaisia omia retkiä. Mm. Joo, meillä kävi joskus tosiaan silloin alkuaikana lapsilla pari kertaa niin kuin joulupukki, joka oli oikein sieltä varmaan Korvatunturilta tilattu tai jostakin, mistä lien numerosta, mutta niistä oli niin huonot kokemukset. En tiedä, mikä ihme sairaus täytyy olla niillä joulupukeilla, että ne ei niin kuin, en tiedä. Ne oli vähän liian vanhoja. No varmaan niillä oli joku juttu. Varmaan oli, joo. Sitten me todettiin, että me varmaan pärjätään nyt ihan ilman joulupukkeja. Että siis kuka se oli, joka sanoi, että sulla on vaatteet päällä? Ai no miten? Mikko. Sä et ole joulupukki, vaan sulla on vaan vaatteet. Niin sä oot vaan pukeutunut. Niin. Sitten joulupukki tokasi, no eikä mä nyt täällä niin kuin alasti niin kuleskele. Minä muistan, se oli tuttu mies se. Tuli sama tuolla Nesteellä kanssa töissä. Mä en muista sen. En tiedä nimeä, kyllä kuka oli, mutta... Se oli silloin. Joku se pari kertaa vielä. Mutta sen yhden reissun jälkeen meillä ei sitten tullut yhtään joulupukkia enää. Sitten todettiin, että nyt nämä on nähty. Sitten ne oli aina vaan, mentiin saunaan ja tonttu oli tuon. Niin, tai sitten me vaan laitettiin yksinkertaisesti sitten, kun rupesit olemaan isompia vähän, niin sitten me laitettiin niin ne sinne joulukuusen alle ne paketit ja... Minä sitten vaan kerroin, että joululahjoja ei aukasta ennen kuin sitten jouluruuat on syöty ja kaikki on istuttu rauhassa. Siinä se varmaan jotenkin muodostui se perinne alku. Varmaan se oli joo. Et eikä siinä nyt oikeastaan ollut mitään semmoista, niinku, mun mielestä niinku, te ette edes niinku yrittänyt tehdä mitään semmoista niinku tiukkaa, että ne olisi pakko pitänyt niinku saada niinku aukasta tai jotain. Että... No ei, kai sitä voinut tiesi, että... Ne saattaa lähteäkin lahjat. En mä tiedä. Olisiko koskaan uhattu sillä lailla, en osaa sanoa. En tiedä. Mutta joo, se oli... Sanottu vaan, että sitten joulu. Niin. Se oli vähän semmoista, että kyllähän... Mä muistan vaan sen jännityksen. Kyllä vaan jännitti. No totta kai se... Oliko tarpeeksi kilttiä vai eikö ollut, tuliko mitään? Niin ja sitten... No meillähän se oli tietysti semmoinen paine aina sitten, kun... Ei meillä nyt mitään isoja
rahoja ollut koskaan, eikä nyt edelleenkään ole, niin sitten kun naapurilapset oli toivonut jotain tosi hienoja juttuja, ja sitten tietenkin te olitte varmaan ajatellut, että no tekin saisitte niitä yhtä hienoja juttuja, ja sitten kun tiesi, että ei niitä pystynyt toteuttamaan, niin siinä oli aina vähän semmoinen olo, että no miten nyt niin kuin sitten niin kuin yritetään niin kuin jotain niin kuin järjestellä. En mä tiedä, mutta ihan hyvin oli kyllä. Mutta mä niin kuin en malta olla sanomatta. Tämä tapahtui kahtena vuotena, muuten tämä asia tapahtui. Ja ensimmäisen kerran, kun se tapahtui, niin se oli jotain aivan erikoista. Meillä oli todellakin ollut niin, kuin niin tiukka aika, että mä niin kuin ihan oikeasti jouduin miettimään, että tuleeko meille nyt niin kuin joulua niin kuin ollenkaan. Ja miten mä sen niin kuin saan aikaan, että onko siitä, niin kuin, eikä mulla ollut niin kuin minkään sortin niin kuin mahdollisuuksia niin kuin itse niin kuin järjestää sitä joulua ollenkaan. Niin sitten jouluviikon, oliko se nyt ihan, ei kun se oli edellisen viikon loppua, että jouluviikko oli sitten niinku, ehkä nyt ajateltaisiin niinku, että reilu viikkoa ennen joulua. Me asuttiin silloin siellä rivitalossa jo, siis me oltiin niinku siinä, missä me sitten loppuun asti Porvoossa oltiin, niin siinä asuttiin ja sitten ovikello soi, se oli aika lailla niin kuin hämärä aika, että en mä nyt kelloaikaa muista, että mitä se kello oli, mutta hämärä oli kuitenkin. Ja minä menen sitten ovikello, niin kuin aukaisee oveen. Ja mä olin vähän niin kuin, siis semmoinen naisihminen seisoo siellä oven takana. Ja hän toivottaa siinä kauniisti hyvää iltaa ja hyvää joulua ja sitten niin, hän sanoi, että voiko hän tulla siitä hetkeksi sinne sisälle, ja minä ajattelin, että no joo, voi tulla. Ja sitten hän kertoi, että joo, että hän on Porvoon tuosta alueen, mä en nyt en tiedä sitten, miten se sanotaan, mutta niin kuin Porvoon siltä seurun alueen niin kuin pelastusarmeijasta henkilö, ja heille on, niin kuin, en tiedä mitä kautta on, kuka niin kuin antanut jonkun vinkin tai jotain, että me ehkä niin kuin tarvittaisiin joululahja. Ja hänellä oli sitten kaksi lahjakorttia. Toinen oli 50, se oli siihen aikaan markka-aika, 50 markan arvoinen lahjakortti, joka oli tarkoitettu nimenomaisesti jouluruokien ostamiseen. Ja toinen 50 markan arvoinen lahjakortti oli tarkoitettu ostettavaksi lasten joululahjoihin. Ja ne oli vielä merkitty sitten, että ne voi käydä ostamassa siihen aikaan, ja mä en tiedä, onko se vieläkin siellä Porvoossa, semmoinen kuin Simolinin tavaratalo. Niin se oli siinä sillankupeessa. Se aivan no, siinä sillankulmassa. Siellä vanhalla puolella. Kyllä. Vanhalla puolella. Siis se oli valtavan iso raha siihen aikaan. Se oli todella, todella iso raha. Ja me oltiin kyllä niin kuin, siis mä olin niin hämmentynyt ja totta kai kiitollinen siitä. Molemmat oltiin ja sitten kun me vielä lähdettiin niin kuin yhdessä niitä, siis me saatiin sillä 50 markalla niin kuin koko sen joulun niin kuin ne ruuat. Että siihen tuli ihan se kinkku ja siihen tuli niin kuin kaikkia muitakin jouluruokia. Meidän äitihän oli aina, kun ne tuli isän kanssa käymään, niin äiti oli aina tehnyt meille joululaatikot siihen asti. Ja nytkin hän oli kyllä käynyt tuomassa isän kanssa jo niin kuin joululaatikot, että oli lanttulaatikkoja, porkkanalaatikkoja, perunalaatikkoja. Ja sitten teille oli äiti aina kutonut kaikkia lapasia, sukkia ja kaikkea tällaista. Ja jokaisessa sukkapaketissa tai lapasessa oli aina karkkipussi. Sen mä muistan. Niin, että äiti patsarin oli parhaat. Niin, no joo, juurikin. Niin sellaiset teillä oli siellä niin kuin odottamassa. Niin sitten me saatiin ne loput, niin kuin ne jouluruuat, siis tällä lahjakortilla. Ja sitten sillä toisella 50 euron, ei euron vaan markan, sillä lahjakortilla me saatiin niin kuin valita sieltä tavaratalosta niin kuin lasten niin kuin joululahjoja. Teille saatiin siis oikein ihanat joululahjat siis todellakin. Joo, en mä muista ennenkaan, että olisi ollut mitään. Parhaat oli mun mielestä silloin, kun Mikon kanssa saatiin ne Lego linnat. Niistä ne jotenkin jäi. Joo, sitä mä en muista. Minä vuonna se oli. En mä tiedä, mutta siinä oli semmoiset ritarit. Aivan. Ne ritarilinnat. Joo. Niin sitten kahtena vuotena
todellakin pelastusarmeija niin kuin antoi meille niin kuin tavallaan sen joulun. Ja siitä lähtien, jos joka... Tämä menee nyt tunteisiin, mutta mä en voi sille mitään. En pääse koskaan menemään ohitte sen joulupana, ettenkö laittaisi. Koska mä itse tiedän, että se apu menee ihan oikeasti, ihan varmasti juuri sinne, minne sen pitää mennä. Ja se menee ihan paikalle. Se menee niin kuin henkilökohtaisesti. No me, isä teki paljon töitä, se ei ollut siitä kiinni, no ja sä teit paljon töitä, mutta ei vaan ollut sitä aina sitä rahaa. Kyllä mä muistan, että mekin, meitä oli niin paljon ja me kulutettiin kyllä varmaan sitä ruokaa meni. Ei, eikä mun kitsosta. Niin ja sitten meillä tietysti oli siihen aikaan, nykyään ajatellaan, että on kovat lainankorot. Onhan ne toki nytkin kovat. Kukaan ei tiedä sitä aikaa. Mutta meidän asuntolainan korot siihen aikaan, niin kukaan ehkä ei usko. Se oli yli 18 euroa. Tai 18% niin oli siis lainan korko. Ja sitten se nousi vielä täällä Keurulla vielä isommaksi. Joo, siis oli jotain ihan... Että joskus miettii, että miten me selvitään siitä niin kuin pelkistä... Niin kuin, joskus jouduttiin pyytämään siis niin kuin pankista sitä, että voidaan maksaa vain pelkät korot, kun lyhennykseen ei enää riittänyt niin kuin rahaa. Mm. Mutta ihmeellisesti tahasti meidän on, niin kuin, tähän on päästy. Niin, kun ajattelee nykyhetkeä, niin ei sitä ei muistakaan, miten se oli ennen vanhaa. Kyllä. Ei se ollut. Eikä meillä vissiin kovin isoja enää lainoja ole. No ei onneksi ole sillä tavalla, mutta se, että tosiaan niin... Mitä se oli? No se on. No se, sit, no en nyt sitä tähän... En minäkään. Kuitenkin. Niin. Siis ihan kevyttä kenttäkamaa siihen entiseen. No voi voi. Ja kyllä kun on pieniä lapsia, niin kyllä sitä vaan kaikkea tarvii paljon. Sehän että lapsiperheitä mä aina ajattelen kyllä niin kuin tämmöisenä moninakin... Että kun on, nyt lasketaan näitä kaikkia kuluja, niin mä en tiedä, että miettiikö ne päättäjät ihan oikeasti, että kuinka paljon lapsiperheessä tarvitaan kaikkea. Niin, että jos ollaan köyhien puolella, niin miksi sitten tämmöisiä sähkölaskuja esimerkiksi vaikka sallittaisiin? No en tiedä. Kyllä se vähän niin kuin hirvittää. Mutta, nytkin vaan nousee kaikki. Mm. Mutta mitenkä sitten nyt on tulossa tänä jouluna ilmeisesti kaikki? Joo. Mitä meillä, te siitä ajattelette? No mä ajattelen sitä, että siis se on tosi. Siis kaikki iso. Teidän lapset ja lapsenlapset, kyllä. Ainakin näillä tietämillä olisi nyt no tulossa. No tällä, näillä tietämillä. Ja onko semmoista tapahtunut pitkään aikaan? Ei pitkään aikaan, että olisi kaikki kerralla koolla. Niin se on jotenkin, niin kuin, kyllä se on meille niin kuin oikeastaan niin kuin joululahja. Enemmänkin kuin joululahja. Että jotenkin sitä... Niin kuin, isoja. Kaipaa sitten totta kai niitä rakkaita ihmisiä aina. Niin joo, kyllä mäkin. Kyllä mä ymmärrän, että heillä on omat perheet ja omat elämät ja ei aina voi tulla eikä aina ole mahdollistakaan lähteä, mutta tämä ei taida montaa kertaa edes välttämättä jatkossa toistua, että tämä on nyt ei välttämättä kyllä oikeasti hieno juttu. Toivon kovasti, että saadaan paljon erilaisia muistikuvia, mutta myöskin ihan faktaa, valokuvaa ja tällaista. Siihen tulee se meidän perinne. Istutaan kaikki penkille riviin. Ja... Lapset jonoja. Aina ärsytti pienenä. En tiedä ärsyttääkö enää, mutta siis ärsytti se, kun aina piti istua valokuvaan, että kaikki kuvataan siinä. Ne istut, nökötti vierekkään kaikki neljä ja nyt sitten... Lapsia on istutettu samalla tavalla, niin. Kaikki aina riviin siihen. Mutta sitten jos jälkikäteen, niitä on mukavaa oikeasti katsoa. On. Se on niin ainutkertainen tilaisuus, että niin. Semmoisia kuvia niin kuin saa. Sillä hetkellä se ei tunnu, että nyt miksi pitäisi, mutta niin, ei. Se, ne vuodet vierähtää yhtäkkiä nopeasti. Ja... Joo, ja kun helposti katsoo, niin äkkiä on mennyt niin kuin kohta 50 vuotta meidänkin yhteistä elämää, niin kyllä se ei... Jos ei niitä kuvia olisi yhtään sieltä matkan varrelta, niin vaikea olisi niin kuin saada mitään niin kuin kiinni.
Se on pakko sanoa. Milloin te tapasitte? Niin kuin? No mehän tavattiin oikeastaan silloin, se oli 73 ihan alkuvuotta. Siitähän on siis tosiaankin kohta 50. Niin. Ihan muutaman kuukauden päästä. Kyllähän me oltiin siellä. Hyppypaikassa. No, me oltiin siellä. No miltä se 50 vuotta nyt tuntuu? Se on vaan mennyt. Se on mennyt. Kyllähän se on ollut aika rikasta elämää monellakin lailla. Että joo, maan hurraa. Siihen on liittynyt niin kaikenlaisia vaiheita. Niin. Että jotenkin sitä miettii vaan, että eteenpäin ajateltuna aina muutamakin vuosi ajattelee, että ei hyvänen aika, että ei noin monta vuotta pitäisi niinku jotakin asiaa niinku ajatella eteenpäin, vaikka 5 vuotta. Niin, niin. Mutta sitten kun se 5 vuotta on niinku mennyt nyt taaksepäin, niin mitä? Joko tämä nyt meni? Joko tämä pätkä meni? Mulla aina tulee hirveä kriisi, että mä katson, että nyt mä olen tämän ja tämän ikäinen. No ei semmoisia kriisejä kannata miettiä, ei. Koska... Ei mulla ainakaan ole. Mutta ei se enää välttämättä kyllä enää tässä jatkossa. Ei mulla ainakaan. Ainut on se, että kun sitä toivoo, niin kuin, että saisi pysyä niin kuin jonkinmoisessa kunnossa, että jaksaisi niin kuin tätä... normielämää ja arkea ja tämmöistä. Niin, se on totta. Se on niinku se, mielestäni se tärkeä asia on terveys, se, että on terveenä. Että eipä sitä oikein kaipaa tässä oikein mitään ihmeellisiä. No. Kaikkeen tämmöiseen tavarapaljouteen on niinku jo kyllästynyt, että sitä ei niinku kaipaa ollenkaan. Niin, no justiin tuo, että ne tulee kaikki tänne, niin se on kyllä tärkeä. Se on niinku se... läheisten ihmisten yhdessä olemme. Mäkään en kaipaa mitään lahjoja, että mutta, se on. Mutta musta on kiva tulla tänne, kun teillä on kaikki, ja sitten etenkin kun saa, mahtavaa jouluruokaa. No joo, kyllä kaikki tykkää hyvästä ruoasta. Ja siis mun mielestä ruoka on siis tosiaan ihana semmoinen sosiaalinen juttu, että kun hyvän ruoan äärellä niin kun istuu, niin siinä viettää aikaa, vaikka ei olisi niin nälkäkään. Niin. Sitten vaan tulee sitten meillä on ollut niitä hyviä pelejä, me ollaan pelattu sitä palkkapäivää ja no, siis sitten mikä se toinen oli se pelejä on kiva ollut pelata. Afrikan tähteä ollaan pelattu. Ja. No sehän oli silloin, kun tulitte vallan pieniä, niin sehän meidän piti aina pelata Afrikan tähteä. Mm-hmm. Siis se oli semmoinen... Mutta sitten meillä on Gimplee. No. Onko? Kyllä meillä varmaan on. Missähän se Gimplee? Vai kenen se oli silloin viimeksi? Mä en muista, kenen se pitää Gimplee pyytää, oli. Että jos se tulisi. Mä en kyllä ole koskaan no, itse tykännyt siitä Gimplestä. Mulla on tallessa niin ne pelit. Niin. Mutta, täytyy vaan kaivella esiin. Mutta mä taas tykkään Aliaksesta, kun siinä saa selittää. Se on niin hauska peli. Niin, me hävitään. Niin. Kai se on helppo hymyillä silloin, kun voittaa. Mutta... ei vaan, mutta se on niin kuin hauska. Yrität selittää. Sä selität jo ilmankin niitä pelejäkin. Ei, mutta siis se, että yrität selittää sanomatta sitä asiaa, mikä se varsinainen asia on, ja toisen pitäisi ymmärtää se siitä selityksestä, niin siinä on se juttu mun niin. Mielestä. Se on niin hauska. Joo. No, mitäs teillä on sanottavaa noille katsojille, että tässä jouluna, jouluasioita? Hyvää joulua. Oikein hyvää ja rauhallista siunattua joulua. Onko teillä mitään neuvoja tai vinkkejä tai... No mitään muuta kuin, että pitäkää rakkaista ihmisistä. Niin, ne... on kilttiä pitää olla. Niin, kilttiä, no kilttiä pitää olla ja pitäkää huolta toinen toisistanne. Niin, se on hyvä neuvo. Että kaikilla olisi hyvä mieli. Joo. Sehän on se jouluajatus, että kaikilla olisi hyvä mieli. Niin. Ja kyllä. Ei kai siinä. Joulu on sitten... Muutaman päivän päästä. Päivän päästä ja sitten sen jälkeen on taas... paluu arkeen. Että no sitten. Vielä voidaan niinku leijua tämä tässä on vielä jo. Vähän niinku niin. nousujohteista. Niin. Mutta tämä oli tämän päivän juttu tuokio. Joo, ja sitten ei tässä vaiheessa enää voida muuta kuin, että Niin. Niin, tosiaankin 3 päivää. Siinä on sitten.
kolme päivää ja sitten on joulu. Ja, kyllä. Ja tota, meillä on vielä tässä huominen, ylihuominen. Ja joo. Sitten. Joo, käytiin näitä vähän täällä viivutuksia. Joo, no. Me sanotaan heippa heippa. Ei muuta kuin hei hei kaikille. Hei, hei. Moi moi. Moi moi. No niin, ja tämä oli nyt tässä tämän päivän luukku. Huomenna tulee lisää.